jokin ihmeaine, sit voi vaikka voimoittaa kotiin. Alo? Moi, Rebekka täti. Ei, se ei pääsenyt puhelimeen. On se kotona, mutta sillä on ääni mennyt. Joo, flunssa. Joo, tuu sit ensi kerralla. Okei, mä sanon. Moi moi. Oliko se Erkki? Joo, oli. Kysyit sä niistä sähköistä? Joo, ne on kunnossa. Hyvä, hienoa, hyvä. Nyt olisi uusi biisi. Varmaan hittiainesta. Ruvetaan nauhoittaa. Kunhan tytöt kiljuja ja heittelee meitä pikkupöksyllä. Avoimin silmi. Mä käyn hakemaan Niko heti, kun on saatu se nauhalle. Se tuntee genren. Eka täällä saa kaljan. Aina niitä laitetaan. Pysyykö ne sitten ilman? Joo. Niko, hei. Lähtisit nyt mukaan. Sä et ole aikoihin ollut mökillä. En mä. No. Kato, saatte kerran kello 2. Niko, se aina ajattelee muita. Hei, kato sitten vähän ton Mikan perään ja sano, ettei mitään isompia bileitä. Joo. No niin, anna pusua itse. Ei, menkää nyt. No niin, heippuli peippuli. Moi moi. Moi moi! Oho. Siinähän sä oot. Tuu käymään alakerrassa, sä kun tiedät ton tyylin paremmin. Minkä tyyli? No, me nyt ajateltiin vähän kokeilla jotain sen tapasta, mitä siellä Millan levyllä oli. Se tyyli. Voihan mä auttaa. Hyvä. Teen ilmaiseksi. Kori. 1,5. Okei. Tässä olisi vähän uudempaa Iron Dragonia. No mennyt. Ei, pistä poikki. Ei mennyt sinne päinkään. Siinä pitäisi olla niinku kunnon flow. Siis siinä pitäisi olla niinku flow. Jätkät, siinä pitäisi olla enemmän niinku flow tai flow. Älä sä niinku opeta isoproidis nussimaan. Olisi ehkä syytä. Mikä oli? Kuulit kyllä. Homo. En oso homo. Mikä flow? Niinku fiilis. Tyyli. Silleen, että ei ole niinku kyse pelkästään siitä musasta, vaan asenteesta. Vähän niinku näin. No niin. No se ylös, vaikka ota esimerkki. Kato, lähet niinku kunnolla mukaan siihen. Just tolleen. Koko keho vaan. Hyvä asenne. Nyt mä tajun. Nyt tälläkö tyttöjen pitäisi kaatua? Jep. Mä käyn hakemaan Mika. Eikö tuli ihan hyvä? Kuinka pääsee? Mika, hei. Tuolla alhaalla alkaa olla valmista. Ei kiinnosta. Kokeile ees. Kato sit, jos uusi ei toimi, niin palata takas vanha. Hei, sä et voi opettaa mulle yhtään mitään. Sä et tiedä musiikista taikka ylipäänsä elämästä yhtään mitään. Kato, näihin mä uskon. Enkä mihinkään flowhun. Et kakara, anna mun olla. Itse asiassa Sami ja Rope ei tarvissa enää bändissä. Et oikein sovi uuteen konseptiin. Mikä oli?
Mihin tää maailma on menossa? Niko tulee sanoa mulle, miten Iron Dragonin pitää soittaa ja jätkät on flowssa. Siis Niko. Niin. Kaikki lähti siitä sun levystä ja uusista mausteista. Eihän mä nyt mitään Nikoa ajatellut. Ennemminkin jotain taitavaa kitaristia. Tuskin sekään meitä pelastaa. Meitä ei pelasta enää kuin heavy jumalat. The gods of heavy metal. Hei, mä muuten tunnen yhden kitaristin. Haetaan se. Mennään sitten teille. Mä laitan pilkun. Nyt tarvitaan korkeampia voimia. Tosiaan. Mä olen 15 vuotta soittanut kitaraa eri bändeissä. Ja heviä tietenkin. Kato Milla Baby, mikä pössi? Mitä vittua? Vad? Nyt on tullut aika toimia. Me luultiin, että teillä on treenit ja tultiin kuuntelemaan niitä uusia biisejä, että se on asiantuntija mukana. Ok, vältä! Hei joo, Joo. heitetään vähän settiin. Setit kattoo, ruusut seinälle. No niin, seuraavaksi uusinta, kuuminta ja parasta settiä teille heittää The Iron Dragon featuring me, the Battle Lord. Come on. Yeah, yeah. Bring it down now. Yeah, thank you, thank you. Mitä tää oikein oli? En mä tajua. En mä kyllä tommoista paskaa rupee tekee. Mitäs pidit? Eikö tää hyppyheviala olla jo aika ohi? Mistä tollasta keksitte? No, siltä levyltä, jonka sä annoit. Jonka Niko antoi. Moi. Moi. Mikä sun lempibändi on? Limp Bizkit. Entäs lempibiisi? Toka. Kuulit sä? Mitä? En. Smoke on the water. Girls, girls, girls. Don't fuck with me. They're coming soon. Sad but true. And final countdown. Minä olen Lemmy, Heavy Jumala.
palauttamaan järjestystä. Täällä on unohdettu pojat totuus. Se perimmäinen totuus, että heavy on parasta. Sellaista ei voi hyväksyä. Heavy metal! Mika, hyvä, että tulit. Tää tapahtui ihan kauheita. Helvetti irti. Tästä lähi pitäydytään hevistä. Vanhassa liitossa, vanhassa meiningissä. Pyhillä asioilla. Ei pidä leikkiä. Hop! Sinä et lähde mihinkään. Ottakaa. Tää on sulle vaan hyväksi. Sattuu ihan varmasti enemmän suhun kuin muuhun. Tää ei ole helppoa kellekään. Ottakaa se. Parempi tästä lähi seurata perinteitä. Ei mitään uutta. Ei mitään ylimääräistä. Ei mitään teinimeininkiä. Siideriä! Ja pois. Me juodaan pelkkää kaljaa. Ja pojat, mulle pelkkää lihaa.